teille kaikille. Tuosta pitkäsanaisuudesta täytyy hieman muuttaa samalta takaisin päin, että kun oltiin tuolla Porissa ja Mikael todisti siellä, ja kun hän, se oli se oikein illan kohokohta, kun kaikki purskahti nauruun siellä, kun Mikael sanoi, että kun hän jollekin puhuu Herran sanaa, ja hän aloitti sitten se evankeliumi ihan sieltä alusta asti, ja kun hän pääsi ilmestyskirjaan, niin se jo sammui. Syitä tähän sammumiseen voi tietysti miettiä, että siinä oltiin tietysti ehkä semmoisen lasin äärellä, ainakin hänen kaverinsa, mutta joskus voi näinkin käydä. Luin tänään sitäkin, kuinka se nuorukainen nukahti sinne ikkunalle kesken, oliko se Paavali vai kuka siellä puhui, ja tipahti sitten alas sieltä ikkunalta ja oli kumminkin hengissä vielä. Joskus voi näinkin käydä ja toivotaan niin kumminkin, että tänne ei kukaan tänä iltana sammusi. Ja vaikka sammuisikin, niin olisi sitten asiat kunnossa. Tuo jotenkin, mitä täällä on tänään laulujen kautta kuultu ja justiinsa Mikaelinkin sanan kautta, niin me ollaan niitä Jumalan työtovereita, niin kuin Paavalikin oli. Ja se on Jumalan armoa, että me saadaan vielä kokoontua ja jakaa sanaa ja puhua siitä armotaloudesta, minkä alkuperä on siellä taivaassa. Ja tänä iltanakin on vielä armon ilta ja armon aikaa. Huomisesta ei tiedä, mutta tänään auttaa Herra. Kiitos Herra siitä, että me saadaan oikein Herra olla sinun kasvojen edessä ja sinun sanasi edessä Herra täällä. Kiitos Herra, että sä oot voimallinen auttamaan meitä ja puhumaan meille sanasi kautta. Kiitos elävi Jumala, että sinun sanasi saa vielä tässäkin ajassa meidän joukossamme tehdä tehtävänsä ja tehdä ja toteuttaa sen tarkoitukseen. Kiitos Herra, että sä oot meistä jokaisen luonut sanas kautta ja todellakin, joka kuulee, niin sanan kautta voi syntyä myös uudesti ja pelastua ja päästä perille. Kiitos Herra totisesti, että sä siunaat tämän loppukokouksenkin ja oot meidän kanssamme täällä. Isä, nimesi tähden, Jeesuksen nimessä, aamen. Jari kyseli ja muuta, että mikä se on aihe tänään. Että jos vähän aikaisemmin sitä saisi. Ja mulla oli ihan hirveän vaikeaa keksiä tälle puheelle niin minkään sortin otsikkoa. Tai niitä oli monta vaihtoehtoa. Ja sitten se kuitenkin sieltä tuli. Ja se otsikko oli tällainen, että armo siunaukse suo. Me ollaan varmaan lapsina kuultu tai omille lapsillemme sanottu. Sellainen pieni rukous, kun tule Jeesus lapses luo, armo siunaukses suo, tue pientä horjuvaa, ohjaa tietä oikeaa. Se on tärkeä rukous ja se ei ole ollenkaan niin vähäpätöinen, miltä se voi sillain nopeasti, lorumaisesti sanottuna kuulostaa ja tuntua. Tule Jeesus lapses luo ja armo siunaukses suo. Se voi olla semmoinen klisee, se voi olla sellainen joka iltainen loru, mutta kun tarkemmin ajatellaan, että mitä siinä oikein pyydetään, armosiunaukses suo. Mikä se semmoinen armosiunaus on? Ja se löytyy täältä Efesolaiskirjeestä, jonka kautta tätä tekstiä lähden avaamaan, niin luen täältä pitkän pätkän. Efesolaiskirjettä. Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli, Efesoksessa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisessa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Rakkaudessa hän jo edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen, Jeesuksen Kristuksen kautta oman hyvän tahtonsa mukaan, armonsa kirkkauden ylistykseksi.
Tämän armon hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Tätä armoa hän on antanut meille runsain määrin ja suonut meille kaikkea viisautta ja ymmärrystä. Hän on ilmoittanut meille tahtonsa salaisuuden. Siitä armotaloudesta, jonka hän oli suunnitellut ja nähnyt hyväksi toteuttaa aikojen täyttyessä, hän oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken, mitä on taivaissa ja maan päällä. Kristuksessa me olemme myös saaneet perintöosa niin kuin meistä oli ennalta määrätty hänen suunnitelmassaan. Hänen, joka vaikuttaa kaiken oman tahtonsa ja päätöksensä mukaan. Että me, jotka olemme jo ennalta panneet toivomme Kristukseen, eläisimme Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin ja uskoneet sen, pantu sinetiksi luvattu pyhä henki, joka on meidän perintömme vakuutena, hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa ylistykseksi. Efesolaiskirja on yksi Paavalin kirjeistä, joita hän kirjoitti. Efesossessakin oli seurakunta, missä Paavali lähetysmatkallaan oli käynyt ja jättänyt sinne, esimerkiksi apostolien teosta voidaan lukea, hän oli jättänyt sinne Priskillan ja Agilaan. Ja sitten sinne oli tullut Apollos. Ja en tiedä, kuinka muistatte sitä tarinaa, kun Apollos tuli sinne ja evankeliumi levisi. Apollos oli täynnä Jumalan voimaa ja hän saarnasi siellä ja sanotaan, että hän oli täynnä pyhää henkeä. Apollos ei tiennyt vielä kaikkia. Hän ei edes tiennyt, että Jeesuksen nimeä voidaan kastaa ihmisiä. Mutta silti hän julisti. Ja mua se puhuttelee tosi paljon siitä, että Apollos siellä Efesoksessa, niin vaikka hän ei tiennyt mitään, niin hän oli kuitenkin saanut kokea jotakin sellaista taivaallista, Jumalan ihmeellistä voimaa, joka sai hänet palaamaan. Ja hänen julistuksensa tuli niin sydämestä. Hän julisti jotain sellaista uskoa, mitä oli saanut itse kokea. Ja siellä tuli paljon ihmisiä uskoon. Ja vaikka hän ei sitten osannut heitä opettaa, niin sitten tämä Priskilla ja Agilas siellä, niin tätä Apollostakin opetti siihen, että Jeesuksen nimeen myös kastetaan ja ohjasivat häntä sitten siinä. Mutta mua puhuttelee tosi paljon niin kuin se, että meidän ei tarvi olla aina niin täydellisen viisaita teologeja tai jotakin, että me voidaan ihan siinä, kun me tullaan uskoon, niin Jumala haluaa meitä monta kertaa käyttää saman tien, että me kerrotaan siitä, mitä meillä on tapahtunut. Ja kun siinä jotenkin niin kuin se Jumalan voima on niin uutta ja tuoretta, kun ihminen on saanut tutustua Kristukseen ja on saanut rakastua, ja siinä on sitä ensi rakkauden aikaa, kun sydän on oikein niin kuin kiinnittynyt tuonne taivaallisiin ja saa oikein siinä tehdä sen vaihtokaupan, että jättää tämän maailman asiat ja katse on siellä taivaallisissa. Ja meistä varmaan suurin osa on saanut kokea sen hetken, kun on tullut uskoon, ja kuinka näköala ja huomakunta ja kaikki on näyttänyt paljon kirkkaammilta, kun suomut on pois silmiltä. Ja se on aivan sellaista ihanaa, niin jotenkin se puhuttelee, että kun me niin usein uskovinakin vängätään, että mikä on sitten jo viime kädessä, kun mennään tarpeeksi kauaksi sieltä rististä, niin sitten ruvetaan jo isottelemaan, että kuka on meistä viisaa ja kuka on suuri ja kuka on oikeas ja näin. Niin se on semmoista tyhjän päivästä, että se sanoma, niin kuin mikä tuossa Marikakin sanoi, että nyt on aika niin kuin jotenkin rakentaa ja palata niin kuin siihen, mistä on vähän niin kuin lähdetty, niin kuin tämä laulu, tämä Elian päivät, niin mulla oli samanmoinen ajatus tänään, että nyt on sellainen aika, että täytyy lähteä uudelleen jokaisen sieltä ristijuurelta. Ja kun muistaa se ensin rakkaus ja se pelastus ja se ydin, ja lähteä rakentamaan yhdessä. Mitään muuta ratkaisua ei ole meille luvattu eikä meille annettu. Ja tässäkin niin tosiaan nyt sitten Paavali ei enää Efesoon mennyt. Hän oli siellä jonkun aikaa ja sitten hän vielä puhui vanhimmiston kanssa siellä ja sanoi, että häntä ei enää tulla näkemään, että mihin hän menee. Niin hän on aina kahleissa vangittuna tai ahdistuksissa Jumalan sanan julistamisen tähden. Ja hän tiesi, että hänen loppuunsa tulee ja tällöin kun hän kirjoitti tätä Efesolaiskirjettä, niin hän on niin kuin yleisemmän käsityksen mukaan ollut Rooman
vankilasta. Ja sieltä käsin tätä on kirjoitettu sitten tätä kirjettä. Mutta tämä poikkeaa noista muista Paavalin kirjeistä esimerkiksi siinä, että tämä ei niinkään puutu mihinkään tiettyyn ongelmaan. Kyllä tässä tulee sellaisia asioita esille, mistä Paavali opettaa seurakunnalle ja joutuu puuttumaan, mutta tässä ei ole niin sellaisia suuria ongelmia, vaan tämä on ennen kaikkea sellainen positiivinen julistus. Vähän niin kuin sellainen positiivinen pläjäys tuli mulle mieleen, että on oikein ihana niin kuin lukee tätä Efesolaiskirjettä ja kuinka tämä alkaa tällaisella niin kuin ylistyksellä. Et Paavali tässä vuorattaa sen ylistyksen. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä ja niin edelleen. Ja Paavali aloittaa samalla lailla kuin Mikael aloitti siellä Porissa, että kun hän aloitti ihan tuolta Mooseksesta ja sitten lopetti ilmestyskirjaan, niin tähän ylistykseen, minkä mä tässä luin teille, niin siihen kätkeytyy se koko evankeliumi. Minkä takia Jumala on kaiken sen meidän ylistyksemme arvoinen? Vaikka meillä olisi minkälaiset olosuhteet hyvänsä, niin Jumala on aina meidän ylistyksen arvoinen. Täällä nousee sellaisia kohtia esille. Esimerkiksi jakeessa 6, että tämän armon hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, eli Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on ylistyksemme arvoinen sen tähden, että hänessä me saamme kokea armon ja armahduksen, mikä on täysin välttämätön meidän uskovien elämälle ja on meidän ikuisen elämän edellytys, totta kai se, että me saadaan anteeksi. Että se, mikä syntiin lankemuksessa on mennyt rikki, mikä on erottanut meidät Jumalasta, niin me saadaan anteeksi Jeesuksessa Kristuksessa ja palataan takaisin siihen yhteyteen, mihinkä alun perin ihminen on luotu. Täällä jakeessa 11 sanotaan, että Kristuksessa me olemme myös saaneet perintöosan niin kuin meistä oli ennalta määrätty hänen suunnitelmissaan, hänen, joka vaikuttaa kaiken oman tahtonsa ja päätöksensä mukaan. Mutta sitä ennen jakeessa 10, että hän oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken, mitä on taivaassa ja maan päällä. Eli tämä kaikki, mitä on taivaassa ja maan päällä, oli mennyt erilleen syntiin lankeemuksessa. Ja Jeesuksessa Kristuksessa se tulee vielä, se aika täydellistyy. Se on nyt jo, mutta ei vielä. Jolloin todella tulee se aika, kun kaikki taas yhdistyy. Ja tämä on se, miksi meillä täytyy tuntea se armo, anteeksanto. Toinen asia täällä on se, että hän on meidän ylistyksen arvoinen sen tähden. Jakeesta 8. Että hän on suonut meille kaikkia viisautta ja ymmärrystä. Hän on ilmoittanut meille tahtonsa salaisuuden. Hän ei ole jättänyt meitä mitenkään yksin, vaan ensinnäkin hän on pyhässä hengessä koskettanut meitä. Pyhä henki on muuttanut meihin asumaan, kun me ollaan tultu uskoon. Niin pyhä henki on meidän opettaja. Hän on viisauden henki, joka koko ajan opettaa meitä, johdattaa meitä. Mutta jos meillä vaan on ne kuulevat korvat ja näkevät silmät ja ymmärtävä mieli, että me olemme hänen edessään nöyrinä, että puhu minulle, että palvelijasi kuulee asenteella, niin silloin hän pystyy johdattamaan meitä ja antamaan meille sitä kaikkea viisautta. Hän ei ole jättänyt mitenkään meitä yksin täälläkään elämässä, vaan hän haluaa puuttua meidän elämään. Niin kuin Mikael tuossa näytti sitä videoa ja sanoi, että sieltä Jumalan perspektiivistä hän näkee kaiken aikaa meidät. Ja hän näkee sieltä niin kuin jokaisen pienen ihmisen. Hän näkee minut ja hän näkee sinut. Ja hän ei näe pelkästään tässä ajassa, vaan hän näkee jo meidät niin kuin kaikissa niissä aikakausissa. Hän näkee meidät samaan aikaan ikään kuin pienenä valvana tai jo sitäkin ennen, kun ollaan oltu irullamme hänen suunnitelmissaan, kun olemme vasta olleet piirrettynä hänen kämmenellensä. Silloinkin, kun emme ole vielä syntyneetkään, hän on jo meidät nähnyt. Ja hän tulee vielä näkemään meidät, mitä me ollaan. Hän näkee ne kaiken. Hän näkee yhdessä sekunnissa meidän elämämme. Ja
Kolmanneksi sitten todellakin tämä yhteys täällä jakeessa 10, että hän oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken. Eli Kristuksessa meillä on yhteys myös toinen toistemme kanssa. Ja meidän ei tarvitse enää elää yksin eikä erossa hänestä, vaan me saamme elää yhteydestä häneen. Kaiken aikaa, koko ajan, tuntu miltä tahansa. Ja neljäs oli täällä, minkä luinkin jakeesta 11 jo, niin tämä perintöosa. Ja täällä on se kreikan kielinen sana, joka viittaa tämmöiseen lapseksi ottamiseen, eli adoptioon. Eli hän ottaa meidät uudelleen lapsekseen. Ja niin kuin me tiedämme adoptiosta, että adoptiolapsilla on myös perintöoikeus vanhempiinsa, niin niin on meilläkin. Meillä on perintöosa taivaassa. Mutta kuinka ihanaa on se, että myös me jokainen, joka uskoon tultu ja ollaan menossa sinne taivaaseen, ollaan hänen omaisuuttansa, me olemme hänen, niin me olemme myös hänen omaisuuttansa. Ja kaiken tämän lisäksi sitten vielä, niin meille on sinetiksi annettu pyhä henki, kun me ollaan tultu uskoon, niin pyhä henki on muuttanut tuonne meidän sydämeen ja se on siellä se sinetti, pelastusvarmuus siitä, että mä oon uskossa ja mä pääsen taivaaseen ja hän pitää musta huolen. Tämä sinetti on semmoinen miksikästä sanotaan, se ei ole niin kuin käsirahaa. Että ihan kun meistä olisi vain niin kuin osa maksettu ja katsotaan kuinka hyvin me edetään, että päästäänkö me sinne taivaaseen sitten, että vaan se on takuu, niin, se on takuu siitä, että me todella päästään sinne. Ja sinetti, takuu, pyhä henki on annettu meille. Jos sulta puuttuu pelastusvarmuus tänä iltana, niin ota tämä sanan paikka uskossa vastaan, tuntuu miltä tuntuu. Jos sinä olet antanut Jeesuksen muuttaa asumaan sinun sydämeen pyhän hengen kautta ja ottanut hänet vastaan henkilökohtaisena vapahtajana, mutta jos sulta puuttuu pelastusvarmuus, niin usko tämä, että pyhä henki asuu sinussa, se sanotaan täällä. Ja se on takuu siitä, että Herra pitää meistä huolen loppuun asti. Se on eri asia sitten, jos me emme halua, jos me jossain vaiheessa matkaa luovumme ja sanomme, että niin riitti, että ei kiinnosta enää ja tehdään semmoinen täyskäännös toiseen suuntaan, niin se on se eri asia, että ei meitä väkisi sinne taivaaseen vielä, mutta loppuun asti, niin Herra pitää meistä kiinni. Mutta se sana, se armosiunaus, mihinkä mä viittasin ihan alussa, täällä jakeessa 3. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Kaikella hengellisellä siunauksella. Ja tämä pitää sisällään jo ne kaikki kohdat, mitä mä tässä mainitsin. Ne kaikki kohdat, mitä Paavali tässä ylistää ja tuo nämä asiat esille ylistyksen muodossa meille, niin ne kaikki sisältyy tähän hengelliseen siunaukseen. Kysymys on todellisesta armovarastosta. Jumala, joka on itsessään armorakkaus, joka elää rakkaussuhteessa keskenään isän, pojan, pyhän hengen kanssa, joka on rakkaus, kolmiyhteinen Jumala, niin hän on rikas siinä armossaan. Jumalan osoittama rakkaus on armorakkautta. Jo ennen maailman luomista hän on suunnitellut tämän pelastuksen. Ja tämä on se salaisuus, mitä Paavali yrittää tässä kovasti aukasta. Ja joka ei ainakaan itselle aina mene kerrasta perille. Tuntuu, että se on niin suuri juttu, että vaikka sen ymmärtää sen pelastuksen, että täytyy niinku pelastua ja on saanut tulla uskoon, niin silti se, että miten valtavaa se on, kun taivaan isä rakastaa silloinkin, kun tuntuu, että itsellä ei enää rakkautta riitä, ei itsensä kohtaa eikä ketään muutakaan kohtaa. Niin taivaan isä vaan tuhlaa rakkauttansa meihin. Häneltä ei niinku koskaan lopu se.
kun hän katsoo ihmistä ja vetää tätä parannuksen kautta puoleensa. Ja tämä sana parannuksen tekokin, niin se ei ole sitä, että me itsessämme yritämme olla jotakin parempaa. Parannuksen teko on vaan sitä, että me otamme Jumalan avun vastaan ja me olemme valmiit kääntymään. Me teemme täyskäännöksen. Jos me ollaan ennen menty tuonne suuntaan, että maailma vie meitä ja meidän katseemme on siellä maailmallisissa, niin sitten kun Jeesus tulee meidän elämäämme, niin meidän suunta vaihtuu. Meidän katseemme on silloin taivaallisissa ja me kuuntelemme silloin, mitä Jumala haluaa meille sanoa ja kuinka hän haluaa meitä johdattaa. Jakeessa 7 sanotaan, että meillä on rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Hänen armonsa rikkaus, joka kuuluu siihen kaikkinaiseen hänen armovarastonsa, mistä mä jo puhuin, niin hän on niin rikas armossaan. Mitäs tarkoittaa sana rikas? No se voi tuntua tyhmältä, me tiedetään kaikki, mitä tarkoittaa sana rikas. Mutta maiskutellaan sitä vähän suussamme. Se on vaurautta. Rikas on sellainen, joka on erittäin hyvinvoipa. Rikas on sellainen, jolla on ihan huomattavan suuri omaisuus. Sellainen omaisuus, että sillä on jo merkitystä. Jumala on itsessään tällainen uusiutuva armon rikkauden ja armon rakkauden varasto. Se ei lopu koskaan, koska hän uudistuu kaiken aikaa. Vaikka hän on sama Jumala eilen, tänään ja iankaikkisesti, niin hän on kuitenkin itsessään luova voima. Ja se on luovaa rakkautta. Ja mä aukasen tänään vähän sitä, että miten tämä luova rakkaus, miten se koskettaa meitä ja miten se kanavoituu meidän kauttamme eteenpäin. Hän on armon rakkauden lähde. Elävän veren lähde, josta me saamme ammentaa. Hän on sen alkuperä. Hän on pää. En mene tänään tätä Efesolaiskirjettä niin pitkälle, missä puhutaan, että Kristus on seurakunnan pää. Mutta mainitsen tässä kohtaa vaan sen, että ennen kuin Paavali menee tähän ajatukseen, että Kristus on tämän seurakunnan pää, niin hän avaa sitä tällä lailla sieltä armon rakkaudesta käsin ja tästä armotaloudesta käsin. Jo ennen kaikkea Jumala on nähnyt tämän ja asettanut Kristuksen seurakunnan pääksi, joka tarkoittaa myös alkuperää ja lähdettä. Ilman Jeesusta Kristusta ei ole seurakuntaa. Se voi olla jonkunlainen muu kerho, mutta se ei ole se elävä kristillinen seurakunta, jos ei Jeesus saa olla se pää. Tämä sana siunaus täällä jakeessa 3, eulogia, se tarkoittaa sellaista mielisuosioa ja rakkautta. Se ei ole niinkään sellaista staattista. Se ei ole sellaista rakkautta, joka vaan niin kuin, tämä sanana ei tarkoita sellaista, joka vaan olisi niin kuin paikallaan, joka olisi pysyvä, muuttumaton, tai tiettyjen lakien mukaan olevan hyvin semmoinen tasapainoinen. Vaan tämä sana, tämä siunaussana täällä, niin se on semmoinen dynaaminen. Se on sukua vähän ajatukselle, kun puhutaan Jumalan voimasta ja kreikan kielen sana dynamis, mistä tulee sana dynamiittikin, semmoinen räjähtävä. Niin samalla lailla tämä, kun me sanotaan, että armo siunauksen suo. Ja kun me pyydetään Jumalalta tätä hengellistä siunausta, niin siinä on sellaista räjähtävää dynamiittivoimaa. Se ei ole pieni sellainen vaan, että no, mä nyt kaikkien näiden taiteen ja lakien mukaan tässä voin sua auttaa, vaan meillä on sellainen Jumala, joka on näyttänyt meidät, että hän voi pysäyttää vaikka ajan kulun ja auringon. Hän on kaiken tämän lakienkin, mitkä hän on itse määrännyt, niin niidenkin yläpuolella tarvittaessa. Se dynaaminen siunaus ja rakkaus, mitä hän meitä kohtaan osoittaa,
Se on energistä, elävää, se on muuttuvaa, aktiivista voimaa, se on herättävää voimaa. Se on sitä voimaa, kun sanotaan, että herätys, tai että herää, Jeesus tulee pian, kuuluu meidän julistuksemme tuolla. Se on evankeliumin voimaa, se on ylösnousemusvoimaa, kun ihmisen poika nousi kuolleista ja voitti kuoleman vallan. Ja ylösnousemusvoima on se, kun me pyydetään Herralta, että siunaa meitä, ole meidän elämässämme. Se ei ole vaan sellaista, että tuolta nyt pikkusen vaan, että juuri ja juuri mä jaksasin nyt taas sitten tarpoa tämänkin päivän iltaan asti. Ja taas on huominen edes, voi voi. Joskus se on raskasta, ei ole helppoa. Me ei olla luvattu, ei edes luvattu semmoista uskoville semmoista elämää, että olisi helppoa. Niin kuin Paavalikin oli siellä kahlittuna ja monien ahdistusten keskellä. Ei se ollut helppoa, mutta siellä vankilassakin. Ei hän katsonut olosuhteisiin, ei omiin kipuihinsa, ei kahleiden tuomiin haavoihin, ruhjeisiin, vaan hän katsoi ylös taivaaseen. Ja sieltä hän toi tässä kirjeessäkin esille ylistyksen Jumalalle. Täällä lukee vielä tästä jakeessa 19. Ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Tällä voimalla hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisissa. Ylemmäksi kaikkia hallitusta ja valtaa, voimaa ja herruutta ja jokaista nimeä, joka mainitaan. Ei vain tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkiansa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä ja hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Se, että onko Jeesus Kristus meidän seurakunnan pää ja onko hän todella meidän pää, onko hän se lähde, mistä me joka päiväiseen elämäämme siellä kotona ja missä me menemmekin, niin saamme voimamme tänä päivänä. Saako hän olla meidän lähteemme, mistä me ammennamme ja mistä me jaamme? Täytyykö meidän olla Paavalin lailla vainottuja ja vankilassa ennen kuin me ymmärretään se etuoikeus saada olla hänen sanansa julistajia ja tekijöitä? Kun hän saa täyttää meidän sydämemme, niin se saa meistä sitä aikaan dynaamista liikettä. Se tulee, se sana muuttuu lihaksi, se menee jalkoihin asti ja yhtäkkiä huomataan, kun katsotaan jalkojamme, että meillähän on alttiuden kengät, että johon lähdetään ja mennään lujaa viemään evankeliumia eteenpäin. On hetkiä varmaan ollut meidänkin elämässä ja varsinkin siellä Hilja Aaltosen elämässä, kun on lukenut hänen kirjoja, että silloin kun Jumala on sanonut, että mene sinne ja sinne ja puhun näitä sanoja, niin ei siinä katsottu, minkämoiset kengät, onko kenkiä, kun lähdettiin viemään sitä, mitä Herra oli sanonut. Se on pääasia, että on alttiuden kengät jalassa. Meistä voi tuntua monta kertaa siltä, niin kuin ihan puhun itsestäni nyt, ei tarvitse tämän kauemmaksi lähteä, niin voi tuntua monta kertaa, että mä oon niin pettynyt itteeni, mä oon niin pettynyt ihmisiä, mä oon niin pettynyt uskoviinkin. Että mä en jaksa enää odottaa ihmisiltä yhtään mitään. Enkä mä jaksa enää uskoa mihinkään ja kaikista vähite itteeni. Nyt riittää. Mutta mikä parasta siinä, että eihän meidän tarvitse odottaa ihmisiltä mitään. Lakkaa odottamasta, älä odota multa mitään, älä odota keneltäkään mitään, eikä munkaan tarvitse odottaa. Lakataan ihan täysin se, että odotettaisiin joltakin jotain. Kun Jumala on se, joka on luvannut meille antaa. Odotetaan häneltä, käännytään hänen puoleensa ja janotaan ja odotetaan niin kauan, kunnes me saadaan. Koska hän ei voi kieltää meitä,
niin kuin Tuomo täällä monta kertaa sanonut, että ne siunauksen virrat ja elävän veren virrat, niin ei Jumalan päässä ole sulkuja, että siellä on hana ja katsotaan, että laitetaan nyt päiville tänään 2 tippaa, että millähän päällä se Jumala on, että saisiko huomenna 3 tippaa, vaan siellä ne runsauden virrat on todellakin auki, ja ne, jos ne sulut jossain päässä on, niin ne on kyllä ihan täällä niin kuin ihmisen päässä. Et annetaan Herran täyttää, uskalletaan janota, uskalletaan odottaa, uskalletaan kokea Jumalan muuttavaa voimaa. Ei odoteta, että joku muu tekee jotakin, vaan uskalletaan olla niitä aloitteen tekijöitä. Uskalletaan itse tehdä se, mitä odotetaan, että joku muu tekisi. Jos sä mietit siellä vaikka, niin tämä on nyt ihan vaan esimerkki, että miksei meidän seurakunnassa koskaan opeteta tästä raamatukohdasta mitä, eikä kukaan edes lue sitä, ja miksi tämä on tällä lailla. Niin älä odota sitä välttämättä, että joku sen tulee lukee. Ota raamattu käteen ja tule itse lukee. Mä jouduin tekemään tällä, kun mä tulin uskoon, kun mä olin aina, että no miksei nyt tätäkin voisi, miksei tätä näin. Ja sitten mä menin vinkuun siitä pastorille, että miksei tämä nyt voi olla näin. Niin se sanoi, että no Päivi on hyvä ja ottaa raamatun käteen ja alkaa siitä vetää. Mä sitten tulin jakaa sen itse kohdalla, että kun ei ole kukaan täällä sanonut ja mä oon niin odottanut, että joku sanoi sitä, niin mä tulin itse lukemaan. Just uskoon tulleena. Mutta näinkin voi tehdä, että ei jäädä odottamaan, vaan tehdään. Uskalletaan todellakin kokea ja ottaa vastaan se Jumalan muuttava voima. Ei vaan sellainen voima, joka on omiksi tarpeiksi, että mä nyt juuri ja juuri jaksan tämän päivän. Vaan sillä otetaan vastaan niin paljon, että siitä on myös jakoon. Ja Jumalan voimavaikutukset meidän elämässä tälläkin hetkellä. Ei katsota sitä, mitä on tapahtunut. Ei katsota niihin olosuhteisiin, ei katsota niihin kahleisiin. Ei katsota niitäkään asioita niinkään, että jos mun tai sun elämässä on asioita, millä vaikka vihollinen koko ajan sun saa niin vedettyä sun maton sun jalkojen alta pois tai kahlittua tai sirottua. Totta kai Jumala voi näistä vapauttaa ja hän vapauttaakin varmasti. Mutta ei katsota niihin kahleisiin, ei Paavalikaan katsonut niihin kahleisiin siellä. Hän oli joskus Siilaksenkin kanssa siellä vankilassa, kun he vaan ylisti siellä, niin kaikki kahleet kirposivat ja siellä kalterit aukesi. Uskalletaan vaan ottaa vastaan. Ei katsota niihin kahleisiin, vaan katsotaan Jumalan voimaa. Ja annetaan sen tehdä tehtävänsä. Kun me ei katsota niitä kahleita, niin me huomataan eräänä päivänä, että niitä ei ole. Me ollaan unohdettu ne. Me ollaan menty hänen voimassaan. Se, että mistä sen tunnistaa, milloin Jumalan voimavaikutus on minussa. Se on silloin, kun mulla on se tunne, että hei, mä elän taas. Voi olla pitkä jakso, että on ollut masennusta, on ollut ahdistusta. Sä oot ehkä miettinyt, että miksei voi enää kokea sitä, että tämä elämä on elämisen arvosta. Mä olisin se Päivi tai joku muu, miksikä mä oon täällä joskus syntynyt ja ollut ja kokenut tämän elämän tarkoituksen. Miksi on ollut näin raskasta? Kun Jumalan voima saa koskettaa meitä, niin meille tulee niitä ajatuksia, että hei, mä elän taas. Ja mä saan mielenkiinnon takaisin mun asioihin. Tulee ne taivaallinen inspiraatio ja motivaatio, että nyt mennään ja nyt tehdään. Ja kun... Mutta se, kun Pyhä Henki saa meissä vaikuttaa sillä lailla, kun hän haluaa vaikuttaa, ettei me niin kuin pihisteltäisi ja sanottaisi, että sulla on nyt vaan tämä puolikas kaista tänään käytössä. Annetaan ne kaikki kaistot Pyhän Hengen käyttöön, niin meidän elämästä tulee merkittävää. Mä voin sanoa, että mä oon merkittävä. Koska Jumala on merkittävä ja mä oon Jumalan omaisuutta. Johannes 6 ja 26. Jeesus vastasi heille.
totisesti, totisesti minä sanon teille, ette te minua sen tähden etsi, että olette nähneet tunnustekoja, vaan siksi, että saitte syödä leipää ja tulitte ravituiksi. Älkää tavoitelko katoavaa ruokaa, vaan sitä ruokaa, joka säilyy ihan kaikkiseen elämään ja jota ihmisen poika teille antaa. Tässä väki seurasi Jeesusta sen takia, kun Jeesus oli tehnyt ruokaihmeen. Ja totta kai se kiinnostaa helppo ruoka. Mennään syömään, missä se Jeesus menee, niin mennään taas syömään. Kyllä Herra pitää meistä huolen ja meidän ruuasta. Mutta se ennen kaikkea, että me emme eläisi täällä vain tätä aikaa varten. Että meidän silmät ja katse ei olisi vaan kiinni täällä tässä ajassa luoduissa asioissa ja materiaaleissa ja kaikessa niissä meidän resursseissa. Me voidaan katsoa, että me lasketaan meidän rahoja ja mietitään, kuinka pitkälle nämä riittää. Ja moninaisia juttuja me räknätään ja me mietitään. Me mietitään meidän laina-aikoja ja totta kai ne on tärkeitä. Täytyyhän ne nyt laskea, että rahat riittää ja jotenkuten pystyy elämään, en mä sitä sano. Mutta että se ei saisi olla se meidän pääsisältö. Vaan todellakin se, mitä Mikaelin kautta täällä jo tänään kuultiin, että meidän täytyisi tavoitella sitä ruokaa, joka säilyy ihan kaikkiseen elämään. Ja jota ihmisen poika teille antaa. Jeesus ei ole tullut meille ennen kaikkea sitä varten, että meillä olisi niin kuin syötävää ja juotavaa ja rahaa. Voi olla, että meitä kiinnostaa senkin tähden olla uskossa, kun me tiedetään, että hän pitää meistä huoleen. Monet ajattelee ehkä silläkin tavalla, että sitten täälläkin pärjää hyvin ja on hienot talot ja kaiken näköistä tulee. Ja sitten kun ei olekaan näin, niin ajatet, että mä oon niin huono uskova sitten, että mä joudun sairastelemaan ja mä oon köyhä. Ja mussa on joku vika. Mutta ei se ole näin. Ei meille ole luvattu sitä menestystä täällä ajassa sellaista, että meillä olisi täällä yli omien tarpeiden. Vaikka se usein menee näin, että ei ainakaan nälkään kuolla. Mutta se, että meidän katse olisi siellä taivaallisissa. Ja kun Jumalan voima saa tulla meihin ja koskettaa, niin ne ajatukset, mitkä on myllännyt meidän päässä, ne kaiken näköiset häkkyrät ja murheet, jotka vetää meitä niin usein aina alaspäin, jotka aina vetää meitä niin kuin masennukseen. Ja aina niihin samoihin pelkoihin, samoihin ahdistuksiin. Miten mä selviän, kuinka mä jaksan. Niinhän Herra haluaisi niin kovasti, että me emme katsoisi niihin meidän elämän ahdistuksiin ja vaikeuksiin, vaan me näkisimme jotain paljon enemmän. Että me näkisimme ne taivaalliset siunaukset. Nostaisimme katseemme häneen. Missä me voidaan ottaa vastaan Jumalan lupaukset. Hän pitää meistä huolen. Me emme voi murehtimisellamme lisätä yhtäkään elämämme päivää. Me emme tiedä sitä aikaa, minkä aikaa me täällä viivytään. Me emme tiedä sitä, joku voi meistä lähteä vaikka sitä saman tien sinne kirkkauteen. Sillä ei ole mitään merkitystä sillä murheella, mutta sillä, että me saadaan olla ikään kuin sen Stefanuksen kaltaisia, joka ei ajatellut omia kipujansa, kun kivet häntä löivät, vaan hän näki taivaan tavoina ja Jeesuksen käsi ojolla ottamassa häntä vastaan. Että me voitaisiin tässä elämässä jo aikaisemminkin kuin vasta lähdön hetkellä nähdä taivaan tavoina. Mä kiitin tänään Herraa siitä lehmästä, joka on antanut mulle sen juuston, mitä mä söin. Mä meinaan tykkään ihan hirveästi juustosta ja varsinkin kahvin kanssa. Ja mä syön joskus vaan pelkkää juustoa, kun se on niin hyvää. Ja se oli niin hyvää tänään se juusto, kun mä sitä söin, että mä sanoin, että kiitos Herra ja siunaa sitä lehmää, mistä tää on peräisin. Sitten mä vastaan.
vasta ajattelin tarkemmin niinku niitä sanoja ja mä tajusin sen, että niin usein me vaan ajatellaan, että meijeristä tulee maitoja, jogurtit ja juustot ja kaikki. Mutta niin kuin se Jumala veti tämän juustonkin kautta mun ajatukset sinne alkuperään. No jos me nyt halutaan tässä oikein niin kuin filosofoida, niin ehkä sen maidon alkuperä on vielä lehmääkin kauempana. Mutta ei nyt mennä niin pitkälle kumminkaan, mutta se, että mulle tuli vaan se ajatus siitä, palaan takaisin siihen, mistä puhuin, että niin kuin Paavali sai olla Jumalan talouden hoitaja. Ja hän jakoi siitä armotaloudesta, yhdessä niin kuin hän oli Jumalan työtoveri, ja hän jakoi siitä armotaloudesta, mitä hän oli itse saanut kokea omassa elämässä. Ja se jumalallinen varasto, mikä on täynnä hänen armon rakkautta, joka sisältää sen kaiken siunauksen ja voiman, mitä me tässä elämässä tarvitaan. Mistä myös voidaan sanoa, että niin kuin pyhä hengen voima ja elävän veren virrat. Niin sen armotalouden alkuperä ei todellakaan ole meissä ihmisissä. Se ei ole minussa eikä se ole Paavalissa. Ei se ole missään luodussa. Vaan kaikki, mitä meillä on. Ja se voima, se ylösnousumusvoima. Niin kaikki on syntynyt siitä armorakkaudesta käsin, mikä on. Kolmiyhteisen Jumalan olemus. Hän itsessään on se rakkaus. Hän on itse se uudeksi luova voima. Ja evankeliumi on annettu meille. Ja evankeliumi laulu, jossa sanottiin, että evankeliumi ilosanomamme on. Ja evankeliumi murtaa vaikka kallion. Ja tällainen voima on julistetulla Jumalan sanalla. Ne murtaa vaikka kallion. Oli meidän elämässämme vaikka minkälainen kallio tahansa. Oli se meissä itsessämme tai meidän olosuhteissamme. Tai jos meistä tuntuu, että joku toinen henkilö on kuin se kallio. Että ei vaan niin kuin mikään mene läpi. Ja tämä parisuhdekin voi olla vaikeaa. Tai tuo työkaveri on niin vaikea kuin se on kuin kallio. Että ei mikään saa sitä värähtää. Mutta kuitenkin niin evankeliumista sanotaan, että se murtaa vaikka kallion. Kun oikealla hetkellä Jumalan voima saa mennä siihen kohteeseensa. Niin kuin se sai mennä Pietariinkin, jonka toinen nimi oli kuin Kallio, ja se nimi oli enemmän kuin ennen hänen kohdallansa, tai enemmän kuin vertauskuva, niin kuin Jumala saa todellakin koskettaa, niin kalliot murtuu. Samassa laulussa sanotaan, että vaikka oma voimasi on vaatimaton, vierelläsi voimallinen Jumala on. Ei se ole meissä aina uskovissakaan se Jumalan voima niin räjähdysmäinen. Ei se aina ole sitä, että aina ollaan ihan kuin dynamiittia. Mutta silloinkin, kun tuntuu siltä, että vaikka olisi kuinka avoinna, ja vaikka kuinka sanoisi Jumalalle, että täytä sun voimalla, tuntuu vaan itsestä niin vaatimattomalta ja tuntuu niin pieneltä. Niin miten lohdulliset on ne laulun sanat siinä, että vierelläsi voimallinen Jumala on. Ei se ole kiinni meidän voimasta, kun ei se ole kiinni meidän uskosta eikä siitä, kuinka hyvä uskova minä olen tai kuinka paljon me pystytään ottaa vastaan. Se on kiinni siitä, että Jumala saa olla siinä meidän vierellä, kulkijana. Auttajana meidän elämässämme. Ja se voima on meillä saviastioissa. Niin kuin siellä korintolaiskirjeessä sanotaan, toinen korintolaiskirje luku 4. Ettei missään määrin ei voida luulla, että se voima on meistä itsestä. Me emme vie omaa itseämme eteenpäin. Me emme julista omasta erinomaisuudestamme, vaan me julistetaan suuresta Jumalasta. Kuinka hän on saanut omakseen pienen ihmisen, joka on tarvinnut eräänä päivänä Jeesusta. Kuinka me viemme sitä, että Jeesus voi olla vain pieni ihminen voi viedä evankeliumia pienelle ihmiselle.
tarvitsevalle. Vain tarvitseva voi viedä tarvitsevalle. Mä luen tähän loppuun vielä Efesolaiskirjeestä luvusta 3, jakeesta 13. Siksi minä pyydän, ette te lannistuisi niiden ahdistusten vuoksi, joita saan teidän tähtenne kärsiä, sillä ne ovat teille kunniaksi. Paavali todellakin kärsi siellä vankilassa ja hän pyytää tässä seurakuntalaisia, että te ette lannistuisi nyt sen takia, että mä oon täällä vankilassa ja monissa ahdistuksissa. Vaan että nämä ahdistukset, missä mä oon, kirjoittaa Paavali, on teille kunniaksi. Tämän vuoksi minä notkistan polveni isän edessä, hänen, josta kaikki isyys taivaassa ja maan päällä saa nimensä. Rukoilen, että hän henkensä kautta, suuren kirkkautensa mukaisesti, antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa, niin että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne. Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkia tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä, hänelle, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kiitos Jeesus siitä, että saadaan olla sinun edessäsi, Herra. Sinun edessäsi, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaiken, mitä me anomme ja ymmärrämme. Herra rakas, kohtaa meitä siellä elämän alueella, missä me tarvitsemme erityisesti sinua, Herra, nyt. Kiitos, Herra, siitä, että sinun voimasi, sinun siunauksesi, sinun armosi on meidän elämässämme, ja se ei katso koskaan sitä olosuhdetta. Se ei mene tämän lakien eikä meidän ymmärrysten mukaan. Sen tähden Jeesuskin sanoi, että älkää tavoitelko tätä ruokaa, joka katoo, vaan ennen kaikkea tavoitelkaa sitä ruokaa, joka vie iankaikkiseen elämään ja säilyy siellä. Niin kiitos elävä Jumala siitä, totisesti Herra, että sinä olet niin kaiken yläpuolella, että sinä olet voimallinen muuttamaan meidän olosuhteitammekin. Sinä olet voimallinen siunaamaan meidän pienet rahavaramme. Sinä olet voimallinen siunaamaan, Herra, meidän kaikki sen aikammekin. Herra, sä näet, että me ollaan sellaisen ehkä väsymyksenkin keskellä, Herra. Kiitos, että sinä olet voimallinen siunaamaan meitä sillä tavalla, että me saataisiin oikeasti syttyä uudesti, Herra. Että sä annat meille sellaisen kipinän, että sä, Herra, oikein veisit siihen ensi rakkauteen ja semmoisen kipinään, että mä haluan palaa Jeesukselle. Että tulee se toive ja rukous sieltä sydämestä, Herra, että mä oon niin janonen, Herra, että anna mulle enemmän, Herra. Että tässä on sun palvelija, että mä kuuntelen, mitä sä haluat mun kautta tehdä, Herra. Anna meidän oikeasti syttyä, Herra, että me jaksamme ja me saisimme vielä sytyttää muitakin, Herra. Kiitos, Herra, että tämä koko seurakuntakin saa oikein, Herra, syttyä ja palaa sinun tultasi. Ja kun sinun tulesi tulee, Herra, niin sinä muut tulet, ne joutuu lähteä ja ne ei oikein niin kuin... Mä näen semmoisen näin, kun Herran tuli tulee, siinä muut tulet kalpenee. Ja ihminen ymmärtää siinä hetkessä sen, että kunnia on Jumalalle. On yksi Jumala, vain yksi todellinen Jumala, jonka rinnalla kaikki muu kalpenee. Ja eihän oikean Jumalan rinnalla edes voi sanoa, että olisi muita jumalia. Hän on Jumala vailla vertaa.
Kiitos elämä Jumala siitä, että sinä olet todellinen voittaja. Sinä olet kuoleman ja synnin vallankin voittaja meidän elämässämme, Herra. Kiitos Herra totisesti siitä, että kun sinä, Herra, saat sydämelle puhua, niin sinun nimessäsi Jeesus kahleetkin kirpoo. Kiitos Herra totisesti siitä, kuinka kalterit avautuu ja ihmiset pääsee vapaaksi. Herra, on otollinen riemuvuosi, on Herran vuosi. Herra rakas, anna rukouselämäämme uutta syvyyttä. Anna sellaista rukouksen voimaa ja syvyyttä, että anna niitä ilmestyksiä ja armolahjoja sieltä, Herra. Avaa oikein, Herra, meidän ymmärryksemme, meidän sydämemme, meidän mielemme ja kaikki, mitä meissä on, näkemään taivaallisiin, Herra. Että ennen on aina käynyt sillä tavalla ja käy tänä päivänäkin, että rukouksin voitetaan. Ensin voitetaan rukouksiin siellä näkymättömässä ja silloin rukousvastaukset tulee näkyviin. Ja tämä sana on varma ja tämän me saadaan uskoa, ottaa todeksi uskossa. Kiitos elävä Jumala siitä, että me saamme nähdä, että sinä vastaat tulella, sinä vastaat voimalla. Niin totta, kun sinä olet se Herra, mitä meidän Raamatuissa lukee ja sinusta sanotaan. Tule Herra todeksi meidän elämässämme, tule todeksi meidän sydämissämme ja tule todeksi meidän koreissamme, työpaikoilla ja missä ikinä me kuljemme. Niin Herra, siellä me saamme viedä sinua mukanamme, totinen väkevä Jumala. Sinä meissä kirkkauden toivo, totisesti Herra. Kiitos, että pidät meistä huolen loppuun asti. Aamen.